Niin, tervetuloa kuumaa Tuusulan ydinkeskustaan, itse asiassa Hyrylään. Lisää raakamateriaalia videoita, eli siis videoita tulee periaatteessa editoimattomana. Laitaan lasit päähän, sori sitä häiritsee, että sä et näe mun silmiin, mut mua häikäisee tää jonkun verran, tää paistaa aurinkoa. Okei, mä haluan puhua siitä, että käydään tonne suuntaan, tulee taas siistiä vihreät taustaa. Näin päin valotus menee kuntoon, tai valotus toimii paremmin. Huomaat, että mä opin samaa vähän niinku, mä opin videoteknisiä asioita. Okei. Mä haluan puhua siitä, miten käsitellä torjuntaa ja ylipäätään sellaisia asioita, mitkä nyt ei mene niin kuin sä haluais. Mitä se liittyy siihen, että kuka mitä sä oot ja näin edespäin. Tää on iso osa koko kanavaa. Mua kiinnostaa elämässä yksi asioita tyli enemmän kuin asiat, mitkä kiinnostaa mun melkein enemmän kuin mitkään. Se, että kuka mitä sä oot, kuka mitä sä haluat olla. Mitä sä teet susta itsestäsi ja sitä kautta sun elämästä sen, mitä sä haluat, että se on. Ja että se tuntuu siistiltä, jännältä, hauskalta, mielenkiintoista niin edespäin. Tää on se, mikä ajaa mua. Ja sillä on olemassa periaatteet. Se on selkeät periaatteet. Mut sit tulee sellaisia juttuja, että okei, no sit kun asiat ei meekään hyvin, eiks niin? Sit tulee sellainen, että okei, sä lähestyt sitä tyttöä tai poikaa tai mitä ikinä se onkaan. Tai sä teet sitä usein. Ja sit saattaa olla, että tulee 1 torjunta, tai tulee 10 torjuntaa. Tai tuntuu sille, että yli aina vaan tulee torjuntaa ja näin edespäin. Ja no, siis eihän kukaan siitä tykkää. Itsestäänselvyyksiä, eiks niin? Mitä sä teet sille? Okei. Mä nyt tasan niin suoraa asiaa ilman mitään. Mä teen tämän vähän niinku brutaalisti sen takia, että mä saan vihdoin nämä selitykset pois. Mä oon puhunut vähän pitkään, tässä yli puolitoista minuuttia mennyt. Nyt ihan tasan vaan töksäyttää suoraa asiaa. Okei. Sä et oo oikeutettu yhtään mihinkään. Sä et oo oikeutettu siihen, että asiat menee millään tasolla hyvin. Ja nyt mitä mä tarkoitan tällä, että kun kuvitellaan, että sä oot jätkä, saattaa olla, että mä en oo varma, mutta tällä hetkellä saattaa olla, että useimmat katsojat on jätkiä, niin mä aloitan siitä, plus mä oon ite jätkä. Tää sama asia pätee myös naisiin. Mut kuvitellaan nyt ensin, että sä oot jätkä, ja sä lähestyt tyttöä, okei, no sit sillä tytöllä ei tuu millään tasolla mielenkiinnon fiiliksi sua kohtaa, okei. Nyt kelasta tälleen. Sä et ole millään tasolla oikeutettu siihen, että jotain olisi pitänyt mennä hyvin. Mut nyt kun sun tunteet sanoo sulle, että okei, se tuntuu huonolta tai pahalta tai tälleen näitä, mitä sä voinut tehdä eri lailla. Teknisessä mielessä onkin hyvä miettiä, mitä sä voinut tehdä eri lailla. Analysointi on hyvä juttu. Nyt sun huonot tunteet tulee siitä, että sä ajattelet, että jollain tavalla joku asia meni väärin. Mitään ei mennyt väärin, sulla ei ollut yhtään mitään oikeutusta yhtään mihinkään, mutta sit sä yhdistät sen siihen, miltä se tuntuu. Sit sä yhdistät sen siihen, että okei, no hei, olenko mä tarpeeksi? Mitä tää tarkoittaa mun elämästä? Niinku, riitäks mä nyt ollenkaan? Pitäisikö mun olla sen ja tämän ton näköinen tai sanoa näin ja näin, tai että voiko tää ikinä onnistua ja niin edespäin? Kun taas samaan aikaan sä tiedät, että sä oot sun elämässä, sä oot kokenut sellaisia tilanteita, missä sut oikeesti vaan hyväksytään niin sanotusti omana itsenään. Mä en nyt ala siitä sen enempää selittää, että mitä on olla oma itsensä. Sekin on super pitkä, vaikea aihe, eikä riitä yhtään sanoa silleen, että okei, no ole vaan oma itsesi, ei sinne päinkään. Ainoa, mihin sä keskityt sen sijaan, on se, että niin kuin mä hoen tätä miljoonia kertoja. Pohjimmiltaan, mitä sä annat itsestäs? Mitä sä annat itsestäs? Epätarvitsevuus, aitous, arvon tarjoaminen. Toi on se ainoa, mitä sä haet. Mä tiedän, että se on helpommin sanottu tehty taas kerran. Siihen liittyy paljon tekniikkaa. Jotkut ihmiset ei haluaisi tähän liittyy sosiaalisessa mielessä niin tekniikkaa ja näin. Ikään kuin se on manipulointia tai jotain mitä tahansa taka-ajatuksia tai yrittämistä tai epäaitoutta tai epäluonnollista. Mutta kun se ei vaan pidä paikkaansa. Se, että miten sä sanot asioita, miten sä käyttäydyt, vaikuttaa toisiin ihmisiin. Jos sä sanot, että hei, ekana kun sä tapaat jonkun ihmisen, jos sä sanot silleen, että hei, haista paska versus, että hei, moi, mun nimi on Julle. Sillä on aika iso merkitys. Voi sanoa tekniikaksi. Ja se sanotaan joskus käytöstavoiksi, mutta silti nämä asiat vaikuttaa toisensa. Tekniset asiat on olemassa, me puhutaan niistä muissa videoissa. Mut nyt palataan siihen asiaan, mitä mä sanoin äsken. Kiipeeksi joku vitun murkku mun jalkoja. Mulla on mun mielestä hyvät släbärit. Nää tuntuu hyvältä, nää on siistit nää släbärit. Anyway, okei, nyt tulee tää juttu, että okei. Kun sä oot ihmisten kanssa missä tahansa tilanteessa. Voi olla deittailukonteksti tai bars tai bisneksessä tai ihan sama missä. Voi olla sukujuhlat, ihan sama. Nyt tulee ihan superkriittisen vaikea asia, joka on hyvin helppo sanoa. Kaikki on kuullut tän ennen. Kaikki sä tiedät, koska mä sanon, että sä oot silleen, että mä oon kuullut tän ennenkin. Mut silti mä oon 99% varma, että sä et osaa tehdä sitä. Ja tää on sellainen asia, mihin mä myös itse keskityn koko ajan. Mä en voi väittää, että mä osaan tää itekään 100%, koska tää on niin vaikea asia. Mutta juttu on tää, kun sä meet tohon tilanteeseen. Teoreettisesti voit tietää kaikki ne asiat, mistä nyt kohta mä puhun. Mut täällä emotionaalisesti sä et oikeesti tunne sitä. Eli pystytkö sä menemään sen tilanteeseen ja oikeesti hyväksyä sen, että hei,
sut hyväksytään tasan sellaisena kuin sä oot, tai ei. Tai jos sut torjutaan, niin sit sut torjuttiin just tasan sellaisena, kuka ja mitä sä olit. Ilman, että sä yritit vaikuttaa siihen tilanteeseen silleen, että jos mä oon näin tai sanon näin, mitä se sit tulee. Sitten sieltä tulee tää juttu, se on torjunnan käsittely. Jotkut ihmiset sanoo silleen, että okei, mulla on helppo käsitellä torjuntaa, että en mä niin välitä siitä. Mä oon itse samanlainen, mutta toi on tavallaan se pintapuoli. Torjuntaa on tietysti mielessä helppo käsitellä monillekin ihmisille, että okei, no ei se ole niin vakavaa. Eikä mä sitä tarkoita, että ihmiset niinku vellois tai säkään velloisit jossain torjutuksi tulemisen tunteessa silleen, että oh my god, niinku maailma romahtaa. Mutta ei, todellisuudessa siellä sisällä se torjunnan käsittely on helppoa, jos siellä on joku elementti siitä, että se ei ollut varsinaisesti oikeasti sinä, mikä torjuttiin. Se oli vaan se yksittäinen tilanne, se pintapuolen tilanne, se oli vaan se, minkälainen sä olit just siinä hetkessä. Tai se oli vaan ne asiat, mitä niinku tavallaan, mitä sä yritit tuoda esiin, että se ei nyt ehkä ihan onnistunut. Sun tavallaan tietysti mielessä roolisuoritus ei onnistunut, vaikka et sä välttämättä tarkoittanut sitä roolina, mutta kuitenkin. Vaikeampi juttu on olla silleen, että okei, hei, mitä tahansa mä oon just nyt. Se on silleen, että okei, tää menee joko hyvin tai huonosti just tasan siltä pohjalta. Mietit tätä oikeasti rehellisesti, kuinka usein esimerkiksi viimeisen 3 kuukauden aikana sä oot ollut jossain tilanteessa, missä ei ollut ihan niinku valmiiksi jo tuttu niinku parhaat kaverit tai jotain. Kuinka usein sä oot oikeasti ollut tasan viimeisen päälle, ihan tasan aidosti, oikeasti sitä, mitä tahansa ikinä oot. Ja nyt jos sä sanot silleen, että okei, no mä olen sillä lailla, että sä et ole ainakaan valehdellut tai sitä rataa manipuloinut. Okei, hyvä, se on hyvä juttu, mut kuinka paljon sä oot sit avannut versus se, että okei, se, että sä et valehtele on yksi asia tai manipuloi, mutta toinen on se, että okei, kuinka paljon sä kuitenkin sulit pois siitä. Kuinka varautunut sä olit. Toi on manipulointia, koska sä yrität manipuloida, sä et tee sitä tahallaan pahallas, mutta kun sä jätät itsestäsi avaamatta persoonallisuuden ominaisuuksia, sä manipuloit sitä tilannetta tavalla tai toisella, joko saadaksesi jotain tai vaihtoehtoisesti ehkä suojellaksesi itseäsi. Nämä on kaikki sama juttu, sä et pysty, kun sä toimit. Tää koko todellisuus on kaikissa ihmisissä koko ajan. Myös mussa, mutta mä koko ajan teen töitä siihen, että mä pääsen niistä eroon. Ja mä tiedän asiat ihan törkeä hyvin, mä osaan nämä hyvin jo. Mutta mä en usko, että mikään ikinä riittää. Melkein kukaan ei pohjimmiltaan tee näitä asioita niin oikeasti, oikeassa elämässä. Ja kelaa sitä, nyt kun sä mietit, okei, torjunnan käsittely. Sä siirrät sen siihen, että tää on se, miten tää menee hyvin, koska sä haluat sen oikein tavallaan niinku kontakti siihen ihmiseen. Mä en puhu mistään maailmankaikkeuden suurimmasta rakkaustarinasta tai jotain. Toki se voi tulla, miksei, se on mahtavaa, jos se tulee. Mutta siis pointti on se, että asiat menee hyvin siltä pohjalta, että sä olet se, kehen reagoidaan. Sä olet sen tilanteen isoin vahvin voima. Mikä tekee just vahvimman voiman, koska sä uskallat olla sitä. Sä uskallat olla oma itsesi. Se automaattisesti tekee susta vahvan ominaisuus, koska sä et tarvii mitään. Sulla on epätarvitsevuus, sulla on aitous ja sulla on silti arvon tarjoaminen. Sun 2 jalkaa on oikeesti läpärit jalassa tai ilman, ne on maassa kuin 2 vitun niinku kivijalkaa oikeesti. Toi antaa sun voimaa sellaisessa tilanteessa, se huokuu sut läpi. Ihmiset luottaa tohon, koska se tulee aidosti. Sä et yritä ylittää ketään. Paitsi että okei, aika itsestään selvää, että tällä lailla sua torjutaan vähemmän, sähän oot niin hyvä tyyppi, kun teet näin. Mut sit kun sut torjutaan, sen ei pitäisi muuttaa millään tasolla sun näkemystä itsestäsi, paitsi ehkä silleen teknisesti vähän, että okei, no hei, niinku, oliko mun vitsit kenties sopivia tähän tilanteeseen näin. Edelleen analysointi mukana, niinku terve järki mukana, että sä et oo sokeena tekemässä nyt tyhmiä juttuja. Mut pohjimmiltaan sun todellisuus, mä haen sitä takaa, torjunnan käsittely pohjimmiltaan, sun todellisuus on se, mitä sä päätät sen olevan ja mitä sä avaat itsestäsi toisille ihmisille. Just tasan sellaisena kuin se on. Ja sä hyväksyt sen, että jos sitä hyväksyt, koska tiedätkö mitä, sä et edes halua sitä muuten. Toi on se oikea vahvuus. Todellisuudessa sua ei torjuta silleen, että mä en saanut mitään. Toi on se, minkä takia se sattuu meihin se torjutuksi tuleminen. Se on se, että sä halusit ihan kuin jotain, mutta sit sä et saanut sitä, että se johtuu siitä, että joku juttu ei vaan riittänyt. Se on niin kuin, ei. Tää on minä. Tää on vittu minä. Mä riitän sellaisena kukaan, mitä mä olen. Ja mä uskallan tuoda sen esiin. Ja mä luotan siihen, että mä tarjoan arvoa ja mun hyvä tahto on mukana siellä, eiks niin? Sitten jos se ei jostain syystä toimi, niin sit okei, sit whatever. Sä et halunnut sitä, sä et edes halunnut. Toi ei ollut mielikikka, älä valehtele itselle sillä. Jos joku hyvänäköinen tyttö, mäkin on rehellinen, jos joku hyvänäköinen tyttö, kenet mä olisin halunnut. Joo, totta kai mä olisin halunnut se silti, vaikka se torjuisi mut. Ei se muutu miksikään, ei sit tytöstä yhtäkkiä tullut rumempi. Tai ikään kuin, että en mä edes välittänyt. Ei, se on valehtelu itselleen. Mut juttu on se, että sä tiedät, että se tilanne ei olisi tapahtunut kuitenkaan. Ja se on se, minkä sä hyväksyt. Toi on se, mihin sä keskityt, mihin sä hyväksyt sen. Usko huviksesi tältä pohjalta torjutuksi tuleminen, se ei lopu ikinä sitä paitsi. Ikävä tosiasia, mutta se ei lopu ikinä. Mut torjuttiin eilen varmaan, mä kävin eilen tekee ulkona taas tätä, torjuttiin eilen varmaan 5 kertaa. Mut
se, että kuinka paljon se vaikuttaa sun todellisuuteen ja kuinka tarvitsevainen sä oot erilaisia fiiliksiä kohtaan tai hyväksytyksi tulemista kohtaan niin kuin todella syvällisellä tasolla. Ei vaan se pinnallinen taso, mikä on helppo monille ihmisille. Että okei, no joo, no en mä niin välitä, ei se haittaa. Ei vaan se, että se on oikeasti täällä. Toi on se, mistä mä puhun nyt. Ja Uskohuviksessa se helpottaa todella paljon. Ja erilaiset pelot, lähestymispelot, sosiaaliset ahdistukset, ne hävii, koska yhtäkkiä sä et tarvii mitään. Kaikki pelot, ahdistukset, sitä ne tulee siitä, että tavalla tai toisella sä tarvit jotain. Ja nyt pyritään sellaiseen terveeseen, positiiviselta pohjalta tulevaan epätarvitsevuuteen. Tätä on torjunnan käsittely. Okei. Pitkä video tuli, mutta toivottavasti tästä hyötyy. Moido.